Terve, täällä on Emerson taas. Ja Siis Emer Dubstep. No, ja joku... niin. Mutta video... Nyt tää kuvaa samalla laittiin kuin 5 minuuttia. No niin, nyt toivottavasti näkyy. Joo, pelataan Specialopsia täällä Jespun kanssa. En saanut olen sattunut lomasana. Lomasana. Siinä ei kyllä... Tule sulkasta. En kaikki. Tänään vai? Joo. Että no... Tuu mukaan. Joo. Toivottavasti näkyy hyvin. Kyllä se varmaan aika hyvin. Jäi kun peli käyntiin. Niin. Alkaa eka rauhi. Mä oon tossa ylempänä. Pitää vähän paussia siitä kameraa, kun ei ole kokonaan. Nyt ottaa. Niin minä oon tossa ylempänä ja alempana oli Jesperi. Niin. Voi voi. Terve. Oikein tuollainen vai? Pitkä se on. Tällainen 2. Hehehe. Tulee toisiin ihan kenellä on toisiin. Toinen mukaan. Seuraavaksi ehkä parkour-videota. Tai sitten tätä MVtä. Äimes nipustaa. Niin, mä oon tottu niinku pelaamaan aina ylempänä, niin pystyn paremmin jotenkin omasta mielestä pelaamaan paremmin ylärasko Seuraavaksi tulee ehkä 3 peliä. Niin seuraavassa jaksossa tulee Snipusota. Sitten myös Tää on NV-pelailuosa 1 ja sitten seuraavan NV-sniputteluosa 2. Että sillä lailla. Näitä tyyppejä on. Ei, mä vihaan dokkeja, mä oon näistä. Tän on ne kiva kato. Oi. Mitä?
Terve. Joulu meni. Musta on silti hauska laulaa. Meillähän joulupyhä on muista. Mä yritin olla päällä. Mä halusin, että tuo botti saa vähän ylivoimaa. Koska ainahan botteen ylivoimaa pitää saada. Voi vielä kun yrittää sitten vasta siinä. Sitten siinä lopussa vähän on vaikea. Siinä 50 levelillä tai vähän yrittää. Vähän yrittää. Pitäisikö ostaa MP5 ja sitten siihen tähteen? Koska se on ihan sairaan hyvä. Ja se on todella suosittu äänessä. MP5. Ja muistakaa, että Jesperi on joskus Kyllä. tulee GTA vielä. niin GTA sekoilu. Ja GTA on huikea. Täällä on valittakoille tulee huomenna. Ja sanokaa kummasta puolesta tykkäätte. Käytetään vähän MPtä. Se on niin hauskaa oikeesti. Kattokaa nyt. Ei. Eihän sitä tämmöstä peliä ole. Se kuuluu olla reilu peli. Ja sitten kun saa SMR, niin kun me saadaan SMR, niin oliko se MR? Niin. Kun on pelannut Black Ops 2, niin en oikein muista niitä. Kun aloitin NV. Kyllä tääkin aika helppo peli on. Itse asiassa. Tää on maksanut, kun eihän sitä. Esimerkiksi 6-luvullinen helikopteri. Kun ei ne viitatteluja. Ja utsleluja. Ei, kun mun mielestä 11 levelillä. 11 tulee 20. Jesperi, mitä toimii? Kato, Jesperi, näin se kuuluu tähän. Jesperi, se kuuluu tähän näin. Näin kuuluu olla botteja. Se on semmoista. Sarjatonikin on kyllä hyvä. Okei, 18. Koita lataa USB:llä, niin Mulla on yksi korppi ja toinen korppi. ne Minecraft-videot ja semmoset, ne meni vähän pieleen. Joo, ne Ja joskus munkin mielestä oli aika surkea video. Vaikka itse sanoin. Toi meni ihan sairaan.
Et sä oo tosissaan. Oi. Sitten vedään siihen saakka Tullaan tyyliin tän peliin. Okei. ja 2-1 nyt. Peruspelailu 5/5. Okei. Ootas. Tätä mä saan vetää paremmin. Hei, niin varmaan. Hei, ai niin varma. Nyt tulee jokin vaan. Niin varmaan. Ahaa, se on jännä. No? Daniel tulee tänne. Daniel! Onko nyt hiljempaa, kun on video kesken? Niin. Sillä on yksi hyvä jätkä tulee Semmonen MR-jalo tulee. Semmonen MR-jalo. Se on se YouTube-kanava, joten käykää katsomaan. MR-jalo, sitten joku, oliko se... Opetaan tähän. No niin, moi! Sitten nähdään toisessa jaksossa. Ja se olisi nyt bye bye!